No niin, tervetuloa Massiikka 61 videoiden pariin ja vuorossa on sitten video numero 1077 ja sitten Minecraftista. Nyt on semmoinen tilanne, että tilaajat on toivoneet, että tekisi luova, ei siis survivalista, vaan luovasta tämmöisestä, mikä tämä nyt sanoisi, luova systeemillä tämä. Tämmöinen luova, mikä tää nyt on, niin kuin silleen. Mennään nyt kuitenkin tuohon peliin, itse peliin tästä, niin katsotaan sitten, mitä se luova tarkoittaa. Se on jonkinlainen moodi, survival moodi, johon mä yleensä pelaan, mutta multa on toivottu, että luova, niin mä perustan teen tämmöisen Minecraft luova sarja ykkösenä, on ensimmäisen osana, ja tässä toi isoksi tuvaksi tonne. Mitenkä tää menee sitten? Yksin peli. Tommonen luo uusi maailma. Tämmönen uusi maailma. Nyt mä en siis tee näistä mitä mulla on. Nyt mulla on tällä hetkellä täällä on 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kös näitä on? 2, 4, 6, 8, 10 on. Mä perustan tohon yhden uuden maailman. Tonne ja tästä tehdään sitten luova nimellä ja sitten pelimuoto on tämä pelimuoto loputtomasti resurssit lennä vapaasti hajota kuutiota välittömästi. Tässä on siis selviytyminen. Nyt mä normaalistihan mä pelaan tällä, mutta kova naama. Tästä kuolee yhdellä. Otetaan. Niin, tommonen pelimuoto on luova ja lisäasetukseksi pannaan taas bonusarku päälle, vaikka kaikki ei tykkä siitä, mutta meikäläinen tykkää. Mitä? Salli huijaus komennot. Komennot 6.9.9.XP. Häh? Ei me huijaus komennot sallita. Rakennukset pitää olla päällä, joo. Oletus. No niin. Tälleen sitten. No niin, luova tehdään sitten loputtomasti resursseja lennä vapaasti, hajota kuutiota välittämättä. Mitä huijauskomento en salli silti. Niin tämmöstä on toivottu, niin perustan tämmöisen yhden sarjan, muita en pelkkä, muut on survivalia, enkä tuu tekemään jatkossa muita sarjoja. Pelaan ainoastaan tää sarja on luova ja muuta on toivottu tätä, niin loputtomasti resursseja. Mitähän tää tarkoittaa sitten? En nyt itse niin olisi silleen, mutta kun on niin moni toivonut, niin pannaan nyt sitten tämmönen. Tämmönen sitten. Täällä on kohdataan vihollisia kuitenkin tässä luovasarjassa. En tiedä. Kai täällä on. Katsotaan mitä tulevan pitää sitten. Ja mitä tästä sitten. Minkälainen tää luova ja mihin me joudutaan sitten. Oho. Missä se on se laatikkooni? Laatikkooni. Noin. Nämä tästä mukaan. Täältä mukaan. Mennään nyt kirves vaikka tuohon ensimmäiseen, hakku tuohon toiseen ja raaka kala mukaan ja niin miakkahan siinä olisi pitänyt ensimmäisen alla. Niin olisi. Ja niin, tuonne noin. Missä ne on ne lamput? Häh? Mitä tapahtuu? Mikki se katosi? Oh! Mama, kaikki meni. Tää ei mennyt. No niin, missä se on se? Missä te olette? Sinä kans siitä. Minä tarvitsen. Ne meni johkuun ne sutvia. No niin, mä lähden muualle täältä, niin mä en valitettavasti ole tappamaan siitä. Mikä se oli?
ruokaa tarvii. Onks tää pääpää? Mieleks pääpää tää? En tiedä mihin päin tässä ei tää hävis pääpäät. Oh. Mitä? Sen takia mä en saa tarvinnut mitään teillä. Siis eiks mä, mulla mitään käyttöä noita tavaroita. Aika tylsää kuin... Häh. Mitä nää tekee, jos näitä ei tee mitään? Kaikki vaatikot meni ja... Vaan tulipalo menossa tuolla jossain kaukana. Palaa joku metsä tuolla. Näkyy kun metsä palaa. Aika mäki tuolla. Tuolla mäen päällä voisi olla kiva asua. No joo, mennään johonkin. Mihkäs mä menen sitten kun mä... On tää vähän outoa tämmönen pelaa. En oo koskaan pelannut luova peliä ennen ja... Tuollakin joku mäki. Mitä tonne pääsee? No tääkin mäki tietysti. Tuolla olisi tommonen kauhean korkea kallio. Vaari huippu. Kylä olisi kyllä kiva löytää. Pääseekö tää talas? En tiedä. Ui ui. Mä luulen, että mä kuolen, kun mä pudotan. Okei, mennäänpä tonne. Tää varmaan yö tulee ja sitten kuolee. Sitten yritit syö. Tai nyt puitakaan kannata kaataa, kun ei niissä mitään itselle saa tavaraa. Vähän ei hassu juttu. Lampaat. Mitä se lampaan villaa tekee vai? Sä tarviiks siitä kuitenkin tehdä niinku lampaa. Lampaan villaa oli. No joo, täällä on järvi. Pääsemme tosta yli. En mä halua lampaita. Poin. Mitäs täällä? Hei, mitäs tuo? Mä olisin kylän löytää. Tuo on joku talo. Onko täällä talo? Löysinkö mä kyvä jo? Mikä mökki tuolla? Joku mökki. Oi jumalauta. Sitkee. Noi. Sitkee kaveri. Mikä toi jo? En ymmärrä. Tommonen paikka oli tossa. En mä taida tästä. Mä olisin vetää kylään. Tää ei ole ihme juttu. Koska tästä tulee yö. Se tulee yö ja örkit ja kuollaa tänne ja... Mä nyt luovas, voiko luovas kuolla? Onko tuo kylä? Haa, mitäs tuolla tuolla? Mitä tää tehdään edes? Ei, tossa on joku tommonen. Kattokaa mikä paikka. Kattokaa mikä paikka tuolla. Hyh, kauhea paikka. Mihin mä menen täällä? Mä haluan löytää kylän. Tuolla suvalla vittu olla toi. Tää on tämmöstä. On tää nopea kävellä. Ei oo itse mikä vuoristo tuolla. Mä tänne päiten vaikka. Aurinko on tuolla. Kai tää yö tässäkin tulee. Mennään vaikka maan sisään. On mulla lampaita. Tässäkin lampaita.
No niin, panna vähän luo. Auringonkukkia. Possuja. Kyläelämissä. Kauhea maailma. Pitkä matka mennä joku. Ai onhan mulla hakku. No kattokaa mikä paikkoja. Kattokaa tommonen. Ihan valtava tommonen. Kattokaa mikä vuori. Hei hitsiötä vuoria. Tää on ihan hullu paikka. Tää on ihan... Mä pompin täällä. Mennään tänne. Kattokaa mikä vuori, tommonen luola tuolla. Täällä on mitä ihmeellisempiä maailmoja. Tottakaa minkälaisia tommosia pilarivuoria. Kylää vaan näy. Jatketaan matkaa. Mennään nukkuu sitten. Onhan mun sänkyt pystyn tekemään. Tai me täällä... Se on aurinko. Kylää etsin tässä. Se on pitkä matka sieltä, mistä mä lähdin. Kylä pitää löytää. Mä tykkään kylästä. Kyläläiset pitää löytää. Missä on kylää? Kauhea alue. Noin. Täällähän on useita kyliä, mutta tää on pitkä matka. Ihan valtava alueita. Ei oo kylää tuo, kattokaa mikä vuoristo. Aurinko laskee kohta. Aurinko laskee kohta, nyt on jonkun kananmuna vai mikä lienee. Mennään tonne vaikka. Mistä mä saan? Ei. Tää on, että mitä mä teen tän? Miksi tää jää tähän? Mitä mä saan tän niinku tota... Mä olisin tänne semmosen... Tästäkö mä saan tätä? Missä se on täällä se lamppu? Tossa. Okei. No, kirveelläkin voi hakkaa noita. Orai, mä... Mistä mä saan sänkyn? Mä oon tossa. Oliks tää sänky? Mistä onhan tässä sänky? No mitähän tää tekee niinku? Nukutaan nyt sitten yö.
Mä vietän tän sänkyn tänne, koska en mä tarvi tätä. Noniin, jätetään se. Tää on vähän hankala kuin. No tommonen tohon. Voitatkaa matkaa etsiä kylää itsellemme. Aloitetaan kylä löytää. Ensimmäinen päivä meni. Tää on kyllä tää luova vähän. Ei oikee oo semmonen mun tyyliä tää peli. Liian helppo tää, kun kaikki tavarat on valmiina. Ja ei se oikee silleen oo. Missähän se kylä olisi? Ei harmaata aistus, mistä saa kylä löytää. No niin, täällä on. Susi löytyy. Moikka. Meitä sudet. Hau hau. Ei me tänne jäädä. Ui, tuo on tuossa paha. Terve. Vuu. Hyvä, ettei karhualla. Kaisi matkaa jatketaan toinen päivä. Mitäs tuolla hevosia? Mä menen täällä pitkin, tää luova. Ei. No, kai sit täällä nyt voi kävellä. Näin hevosia täällä. Tää on niinku sanottu liian helppo olla. Siellä kun kaikki taitaa terve. On tämmönen. Hei, pikkuvarsoja. En ole ennen nähnyt hevosen varsoja. Nykyään on hevosilla varsoja. Siis tämmössäkin voi olla. Millä näitä tulee? Saaks hevosia varsoja? En tiedäkään. En tiennyt, en. Nyt pitäis laittaa se kylä, mihinkä muuttaa asumaan. On tietysti valmis, kaikki tavarat on valmiina. Tuollakin on hevosia. Onko täälläkin varsoja niitä? Kattokaa, niillä on varsoja nykyään. On niillä. Kanankokoisia varsoja. Tästä näin. En tiedä sen kylä, mikä nyt ekana tulee vastaan. Sinne mennään. Mä niinku sanottu, tykkään asua kylässä. Kylä on mulle semmonen, mutta ensin pitää löytää se kylä. Kauheesti metsiä. Olisiko se tuolla nurmikon päällä? Tää on niinku sellaista tää. Mä tiedän missä mä olen, että mä viitin oikein tuon vesistöjen päälle mennä, mutta tuolla kun mä äsken oltiin, kattokaa mikä vuoristo ja en mä tiedä oltiin kun mä tuon, mutta mennään tonne. Nyt musiikka alkaa soimaan. Olisiko toisessa sama vuoristo, missä äsken oltiin? Äsken ei musiikki soinut tässä. Kyllä se taitaa olla sama vuoristo. Kyllä se on aika mahtava vuori. Kauhea vuoristo. Tää voi olla se sama paikka, missä mä äsken kävelin ohi. On se. Olisi kylä ollut tuo päin. En ole viittinyt sinne mennä. Auringon kukkia. Ei tää niinku mitään kirjätä silleen. Tossa on tommosia meloneita, mutta mitä ne oikein tekee noita meloneita, kun ne on valmiiksi tästä. Enää me. Mistä mä saan kylän? Kylä pitäis löytää. Kylä. Saisi sitten kyläläisten kanssa oikeesti rakennella sitten kylään. Kylä. Jossain täällä on kylä.
Joo. Aika matkan saa kävellä, että löytää kylä. Ei niitä ihan vierekkään ole. Lähettiin eri suuntaan kuin tuota. Mitä on se tonne? Lampait. Noin. En tiedä, mä tykkäisin niinku enemmän. Onks missään? Tuolla on joku vuori. Hoho. Mä tossa on seikkailen tän. Mä oon nyt yhden yön nukkunut. Täällä on mustia hevosia. Miten noi jo? Ai hevosia. Mitä toi jo? Hevonen, mä ajattelin mikä toi jo? Nekin oli hevosia. Mä ajattelin mikä siellä seisoo, mutta se oli hevonen. Hevonen toki oli. Eri värisiä. Joo, en tiedä mistä menen, mutta mennään vaikka tänne päin. Tää on ihan... Täällä on susia. Possuja. Susia ja possuja. Mä täällä on ainakaan käynyt, kun mä en tämmöis possupaikkaa on nähnyt vaikka. Ei kylää missään. Joo, niin on. Missä kylä? Ei missään ole kylää. Kuoleeks tästä hyppää? Ei. Ei edes kuole, vaikka hyppää korkeuksista alas. Ihme paikka. Oikeassa elämässä, jos se survivalissa olisi kuollut tosta hyppään. Tää on ihan ihme maailma. Voiko tässä edes kuolla? Ei kai niinku, tää on luolla. Kylää vaan löydy. Rakentaahan tää varmaan voi. Löytäis nyt sen kylän ensiksi tässä. Aika nopeasti tää tanssii mennä. On varmaan päivä vaikka tohonkin. Toisaalta uudenlaisia hevosia. Nää on ihan ihmeen värisiä hevosia. Kattokaa minkälaisia. Siinä on monella värisiä hevosia. Mutta kylää ei näe. Paljon on hevosia. Ja iso on alue. Vaikka kylää ei näy. On niitä pitkä matka kävely jo, että kylää näy. Aha. No taas tuo yö. No ei voi mitään. Susien kanssa täällä on hyvä olla. Siinä on tarpeita suudetta. En tiedä yhtään, niin pitäisi mennä. Oi juku. Mites nyt tapahtuu? Joo, on vaikea. Kylä ei löydy. Okei. No niin, mennään tänne. Oi, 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 oi.
ihan tommoista me ei oo tehdä. No niin, mutta taas tosta. Missä se on se? Tää on vähän niinku semmoista, kaikki tavarat mitä pelissä varmaan on mukana. Ainoa, että mun pitäis löytää se sänkystä. Eiks tässä oo sänkyä? Tossa on sänky. Pannaan se vaikka. Tää varmaan tarvitsis ruokaa. Mitä mä laitan tän? Mennäänkö mä tarvitsis sänkyä? Pannaan se tuohon. Joo, tätä. Pannaan tolleen sänky tuohon. Nukuttavaa kuitenkin jo. Noni, homma on hanskassa. Mennään tohon. Ai. Se meni nyt mönkää. Tohon vamppu. Aa, kylä. Missä kylä olet? Kylä. Ei missä kylä. Kyllä mä vielä joskus löydän sen kylän. Se nyt on tässä ensimmäinen asia. Mikäs pitäisi löytää? Vähän näitä tavaroa sinänsä, kun tavaroita on rajattomasti, niin sitä täytyy niinku niistä välittää. Seikkailla vaan, mistä löytyy kylä. Onko tää vene tänne, saisi tuon veneen. Missä ei näe kylää, mutta... En tiedä sitten. Onko tää joku oma saari, että täällä kylää edes on. Hevoset. Ei sit tuolla. Täytyy ottaa vene kohta ja lähteä merille. Voit kylää löydyttää. Pitäis ottaa merenrantaa seuraa, jos se kylä löytyisi sieltä. Ei ole ihme juttu, vaan mitä luvalla tuli siellä sitten. Kivoja tuossa syvänteen, että mä en alkaa niin halua mennä. Se ei vahingossa tipahda. Ei tää näytä. Mennään tuon vuoristoon taas. Kyllä on ihme peli tämmönen luova. Ei oikein, ei oo kyllä nyt niinku sanottu, että tässä ei oo niinku semmoista haastetta ollenkaan niinku. Mennään tässä metsän läpi. En tiedä. Päivähän tässä nyt on. Susia täällä ainakin. Lehmiä en oo kyllä nähnyt vielä yhtään. No mitä merkitystä sillä on? Lihallakaan ei tee mitään. Tässähän ei oo kuoleman sitä palkkia, sit elämäpalkkia ollenkaan. Eikä tosta noidastakaan ole mitään vastusta, se ei pysty ampua mitään sulle. Niin. Se voi ilmeisesti kuolla. Se vaan voi... Mä voin laita kylän, mitä mä voin pääsen rakentelemaan. Kyläläisille sitten, että aloittaa. No on semmoista löytää. Vai tämmönen peli on luova? No tämähän joku varmaan pitää tämmöisestä, kun ei tarvitse mitään tehdä. Kuka pitää? Meikäläinen pitää siitä, että on haastetta pelissä. No, täällä ei ole kyllä haastetta. Ainoa haaste tässä on nyt se, että pitää löytää se kylä. Tietää, että täällä on kylä jossain, mutta missä se jossain on sitten. Ei missään kylää. No vieläkään nähnyt. Voihan olla, että se ei possu tuo katsotaan huipulla. Onko toi se vuoristo tuolla? Mä kierrän kohta tämän vuoriston, näin kiertän, että on joutettu se joku
Onkohan se se ainoa vuoristo, minkä ympäri tästä kaikki kierretään. Toi on se vuoristo, minkä ympäri kohta homma pyörii. Otanko tän vin? Aijaa. Noita jäi nyt matkalla. Et se pärjää mulle noita. Mä olen kaukana jo. Oot se peräs? Ei se peräs. Pärjää noita. Noita jäi toiseksi. Mä taaperan juoksen täällä. Kyllä ei vaan näy. Ei näy eikä kuulu. En mä tiedä mistä mä aloitin, mutta... Joo, se jossain vesistön lähellä. Minkäs pois. Täs mereltä päin mennä kuvaamaan, mutta mä en tiedä edes missä meri on. Kauheasti vuoristomaisemia. Tonne noin. Huhhuh, mikä paikka. Ihme paikkoja on niinku siis ihmeellisiä. Nyt tulee ihme. Tuo kasvillisuus muuttu, että ne on siis kuivemmaksi. Vihreät enää. Kanoja. Kanan munialla ei tee mitään, kun niitä saa muutenkin. Ruokaa koitaa tehdä, niin... Tämmönen alue tuli. En tiedä. Tämmönen kuivempi alue. Tämmösiä alueja ei oltukaan aikaisemmin. Kyllä voi olla pitkä matka kuin kylän löytäminen. Joo, tässä ollaan 33 minuuttia etsitty kylää. Joo. Tiedän missä voisi olla kylä. Tiedän kun mä täällä on kylät, mutta eihän tuo... Nyt tuli autiomaa. Autiomaako siitä? Outoa. No tuolla on sademetsä. Tää on ihan ihmeellistä. Tuolla on autiomaa ja sademetsä, mutta... Kylää ei näy. Sademetsällä, jossa kanssa ei tee mitään, kun olisiko tavara toi valmiina. Joo. Synkän näköinen sademetsä sieltä alkaa. Mammuttipuita, tai en tiedä mikä mammuttipuu metsä toi on. Pieni puu. Kai se täytyy tästä mennä. Tästähän pääsee kävelemään yli, kun on niin matala. Isketään se sänky tuohon vaan joku hiakalle ja jatketaan matkaa autoon. Täytyy tätä ruokaakaan olla, niin örkit ei voi tappaa sua, niin sä voit periaatteessa kävellä tää ihan missä sä haluat. Sehän nyt tässä on aika mielenkiintoista. Täällä on oikein paikallaan kannan jäädä seisomaan, koska ei siinä mitään hyötyä. Mikäs päin se aurinko laskee? Tuolla menee aurinko. Mennään tuot autiomaalla. Pupujussiikat. Ei kylää vai näy. Mä menin tästä autiomaasta. Mä isken sängyn tohon ja nukun siinä keskellä. Sanotaan, että oikeastaan mennä mikään piiloon, kun mä voin kuolla.
Aapteinen tuttu, ne vaan survivalliset, että voi kuolla. Täällä ei voi, tää vaan kävele tää. Autiomaita pitkin vois kävellä. Aika mahtava tonne. Missä kylät? Tuolla on kyllä aika paljon autiomaata. Mennään sinne. Pitäisikö joku kuolla vaikka hyppii salas? Tää on ihan ihmeellistä. Mitä voi kerää? Hei, kylä löytyy! Jee, ennen kuin tää tulee. Kylä tulee tosin nyt kohta. Tuolla on kylä. Milläs tässä pääsee yli? Kauhean jyrkkän näköinen. Okei. Missä se on se aurinko? Ai se laskee siellä. Laitan tohon vaan. Tohon noin. Tää on helppoa, kun panee vähän valoja tähän, niin tässä ei tule ketään. Tää on niin valastut. Tää mäki jo. On niin paljon valoa heitetty tähän, että... Tää on nukkua. Noi, nukutaan siinä. Noin, pupujussikat, noin. No lamput saa jäädä tohon, koska ei ole mitään merkitystä, no jääkö ne siihen. Noi, tuolla on kylä. Pitäis vaan keksiä, että mistä sen pääsee sinne. Toi oli kai yksinkertaisempi reitti kiertää, toi loppuu vai tohon toi. Joo. En mä vitti uida siitä vaikka, voi mä varmaan uidakin. Kun mä voin kuolla, niin kuolema toi. Tässä pelissä siis. Juu, tää pääsi näin paljon helpomman. Mä jaksan nyt hyppiä tää vedessä. No niin, se jäi sinne ne valot ja valaa tonne. Tuolla on kylä. Se on tärkeä asia löytää kylä. Koska mä haluan löytää aina kylän, niin... Mä tykkään rakentaa sit kyläläisten kanssa kylää, vaikka kyläläiset kai voi kuolla, mutta mä en voi kuolla. No niin, täältä tullaan kylä. Kyllä oli matka aika pitkä tänne. Vihdoinkin. Tänne autiomaan reunalle. Nythän mulla on helpompi. Ja tuolta vaan. Ai se pimahti, siellä oli joku zump. Okei. Mikä se on? Ei välitä musta ollenkaan. Noi. Se kyläläiset on. Sitä oot kyläläisiä ollenkaan. Häh? Mistä kyläläiset on? Kaikki kyläläiset on jotain kuollu. Ei ne oo kyläläisiä, ne on saastunneita. Ne on kyläläisiä, jotka on elossa. Ei oo ihan sellaisia nää kyläläiset, kun mä haluaisin semmosia oikea kyläläisiä. Oi, oi. Täällä onks nää kaikki kyläläiset joutunut likvidoidessa. Sitten mennään hakemaan joku toinen kylä.
mukava kylä, mutta kun ei ole tuota kyläläisiä. Mä olisin kyläläiset. Yhtään oikein kyläläistä. No niinpä. Kyläläiset on zombit tuhonnut. Onks tuollakin joku kyläläinen? Zombit tuhonnut ne kyläläiset. Kivat rakennuksethan nää on, en mä sit sammutko. Täällä on vähän yksinäistä täällä, jos kaikki kyläläiset on tohoutunut. Vai semmoista. Lamput hailovu keski. Täällä on jotain tyyppejä jossain vielä. En tiedä. Pitäisikö sitä jatkaa matkaa kuin tässä? Ei täällä kylässä ole kerta kaikkia muita körkkiä. Tuolla on joku tyyppi. Ei pääse pois. Siellä on. Se tappaa mua. No just ei ole mitään jäljellä. Noi. Ei tästä taida tulla mitään tästä kylästä. Mä haluaisin semmosen kylän, missä olisi oikeesti niinku ihmisiäkin semmos kylä. Tuolla on lepakko. Kyllä löytyi, mutta ei tästä ole mitään, kun ruoallakaan tee mitään, kun itsellä on kuolema toi. Täällä ei ole ketään tää kylässä. Kylää on kiva rakentaa, mutta kun ei täällä on, niin pitää löytää toinen kylä. Mistä mä löytän? Löytäis pupussi taas, pupussi kaat. Mennään hakee lisää kylää. Ei ollut tossa kylässä ketään autiomaton valtavia. Mä varmaan tuolla. Tuolla, mistähän mä tulin? En tiedä. Jatketaan matkaa. Mä olisin sanonut semmosen kylän löytää, missä olisi oikeesti ollut niinku eläviä ne. Ja jotain zombien tuhoamia kyläläisiä. Autiomaan, halkimää, kuljen nyt vaan. Aina muuaa seuraava kylä. En tiedä missä. Ei ollut toi kylä semmonen toivottu kylä. Tässä olisi semmonen kylä, missä olisi elos ne kyläläiset oikeesti, eikä mikään zombikyläläisiä. Mä en tiedä yhtään, mihin mä menen. No ihan sama loppuus. Mä nukun yhden taas päivän tuossa vaan. Heittelen muutaman lampun siihen ja eikä mulla oikeastaan kuivaa. Mä en tiedä yhtään mihin mä menisin. No se tonne. Sitä automaan loppu. Oletko se jatkuu? Mä en niinku yhtään tiedä ilman suunnista mitään. Hei, tuolla on kylä. Vai tää se sama kylä, mistä äsken tultiin. Tää onko kylä? Tää tuossa sama kylä olla. Tässäkin on kylä. En tiedä. Kai onko tää sama kylä vai onko tää joku eri kylä?
Tässä on kuitenkin taas joku kylä. Onko tää kyläläisiä? Mitäkö on tää? Mä olen käynyt tää. Tää oli se sama kylä, missä mä äsken tässä. Tuosta on valot. Joo, tää on se sama. Sama kylä, missä oli jo aikaisemmin. Ei tää ole eri kylä. No joo, sama kylä oli. Tuolla on autiomaa, tuolta kun me tultiin. Mennään tonne. Hei hei kylä. Hei hei, et ollut, oli sama kylä. Täällä löytää joku muu kylä. Näitä on useampia kyliä, montakohan näitä on 10, 8. Näitä ei oo muualle päin, ei tää ollu. Kyllä aika pitkä matka oli, että jossain vaiheessa on pakko jättää kylän etteminen jäädä yöksi. Hei, tuolla on tommonen juttu. Voiks näet tutkia niinku, mitä näissä on niinku sisällä? Mä en ole koskaan tutkinut tämmöstä sisältä. Nyt mä menen tämmöstä niin, tänne ei pääse kukaan päälle, kun mä. Tää on joku tämmönen torni nyt. Minkälaista täällä on sitten? Huhuu, karmeen näkyy. On tämmösen tornin päällä nyt. Tulee hämähäkki, kiipes langalle, hämähäkki. Aika kovan näköinen paikka on. Koska me ei voi olla kuolla. Tämmönen on täällä. Joo, tänne sitä jäätiin. Mennään tuohon sänkyn päälle vaikka. Aika aution tämmöinen paikka. Joo, tässä alkaa tunti mennyt ja... Tässä on vaiheessa pannaan sänkyy itsemme ja... Tuolla autiomaa loppuu tonne. Mennään katsoa vielä tää luolako tosta. Tai tää niin. Nukutaan siinä sängyssä aika, että tulee päivä. Noi. Nyt te kuolet kaikki. Ei örkitse. Tuolla palaa enemmänkin niitä. Ja tuolla ja... Koska tuota noin voi kuolla, niin... Mikähän tää on? Ai niin, mut mua he voi tappaa. Ai jaa. Aha, mitäs nää? Ahaa. Tuon alla oli tommonen. Mitä tuonne pääsee?
tästä reunasta. Mä en pääse tänne ylöspäin tänne. Oi oi, pikkuinen tuli tämmönen tapaus, siinä olikin tämmönen, sinne meni kaikki, meni, tämmönen se on, niin ei tee mitään, sinne pamahti koko, astuin siihen päälle, niin siellä oli pommi ilmeisesti alla ja kaikki meni, nyt mä oon täällä. Näin on. No. No niin, olipas kauhea paikka. Siellä lensi kaikki, ai ai, tietää ainakin siellä on joku pommi. Siellä on joku pommi siellä. Pannaan tämmönen, ettei tikuuta takaisin sinne. Joo, aika hirveä paikka oli. Siellä oli pommi alhana ja mä menin siihen päälle seisoon ja räjähdin kokonaan. Kun mä voin kuolla, niin sen takia mä olen vielä tää. Mitäs näitten sisällä? Näitten sisällä ei oo mitään. Siellä oli pohjalla semmonen pommi, astuin päälle sen. Okei. No se on mitä. Siis tää alla, alhana pohjalla on semmonen pommi ja sitten kun se räjähtää se pommi, niin silloin olen tää taivaan tuuliin. Meikäläinen. Mihin tää menee? Niin toi meni tonne, mihin tää menee? Mikä toi jo? En tiedä. Ahaa, täällä on. No niin, no se on se sama paikka. Okei. Okay. Tänne mitään jäljellä. On vähän raju paikka. Mikkähän sitä sitten menisi, kun kyläkin on semmonen, mikä se oli. Mennään vaikka tänne. Tässä on ihan ohto, ihan kohta. Ihan kohta tota noin. Niin tuolla on kylä. Älä vaan saa, että se on se sama kylä, mistä äsken tultiin. Toi on vähän liian paljon. Tää toi on se sama kylä, missä jo ollaan. Ei helkutti, onko se se? Siellä on joku lamppuja. Me haltiin tuo kylässä. Mä oon käytänyt kehää ympäri.
näette ihan samaa kylää, missä mä voin jo 3 kertaa. Kyllä se on se sama kylä. Voi vitsi, täällä on lamppuja, tää on nää. Se kylä on se sama kylä, mä en jaksa, että 3 kertaa olen tullut samaa kylää, mä lähden muualla. Mä lähden muualle täältä. Autimaali, niin. Mä lähden vaikka tänne päin. Mä haluan semmosen kylän, missä olisi kyläläiset elos. Oikeet kyläläiset, eikä näitä tämmösiä tekokyläläiset, tämmösiä näin. Tää nyt oikein mennä silleen. Mä lähetään pois koko alueelta. Ei täältä suju. Joo, pannaan taas sänky ton tunti. Onhan tässä vaellettu. Mennään tosta yli. Me palataan nää tänne takaisin. Mennään ihan muualle seuraavaksi. Joo, tota noin. Tuo toinen kylä. Eikö se ole joku puu? Puu. Näitä tautiomaan reunaa vähän tässä, niin pysyy vähän jotenkin kontrollissa tää homma, ettei lähetä pyörii ympyrää. Oltaisko mä käyty tää jo aikaisemmin? Mä menin tästä reunaa pitkin tätä autiomaa, että toi varmaan tuottuutin äsken, kun tuonne nyt metsäreunassa me oltiin. Tää on niinku ihan sekasin, me ollaan tässä. Pää ihan sekasin, mistä mennään, minne mennään. Tänne, mennään tänne. Ja me tonne metsään kyllä haluan mennä, kun siellä on niin pimeä. Näin on. Nyt tuli pikku probleema, millä mä pääsen tästä yli. Näin. Aurinko loppuu sinne, eikö loppuu kun laskee. Mennään tänne. En tiedä mihin mennään, mutta mennään tänne päin. Jossain vaiheessa pannaan peli poikki ja seuraavaksi. Tai sit kylää löydy. Semmosta hyvää kylää. Mennään tän autiomaan reunasta. Juostaan tänne päin vaikka. Pello. Merenranta tuossa. Merenranta. Mitä kylää? Tuo on kauhean vuorista tuo päin. Okei, aurinko laskee. Pannaan tuohon vaikka sänkyjä. Eihän me voida kuolla, mutta mä tykkään olla vähän sen. Ei mene missään kylää. Ei näy. On aika pitkä matka taas kävelty. Joo, tunti mennyt ja eiköhän olisi paikka lopetella tää video vaikka tähän maisemiin. Jättäydytään tänne sitten. Laitan tähän ja jatketaan matkaa sitten seuraavan kerran johonkin. Tohon suuntaan. Okei. Mä otan ton päivän vielä tohon. Jep. Noniin. Päivä uusi. Uudet seikkailut jatkuu tohon suuntaan. Nää tohon vielä nuoli. Tästä jatketaan tähän suuntaan. Tonne päin mennään.
Joo, aurinko nousee, tuot tultiin, tonne mennään. Joten tähän jätetään matka sitten, että tässä on sitten tämä ja sieltä jossain löydetään etsiessä seuraavaa kerran sitten kylää sitten toisenlaista. Tämmöistä on luova maailma, ei itse pysty silleen mitään kuolla. Ei rakentaa, kun mä haluaisin niin kun löytää semmoisen kylän, missä olisi kyläläiset, niin sitten siellä olisi motivaatio rakentaakin jotain, mutta zombikyläläisien kanssa en halua alkaa kyllä rakentaa. Mutta joo, tästä jatketaan etsimistä. Jossain on varmaan ehkä semmoinen kylä, jossa voisi vaikka jotain rakentaakin. No, tää oli Minecraft luvaava ensimmäinen osa ja aika näyttää mitä tulee tässä. Paljon käveltiin, paljon nähtiin. Ja varmaan taas kävellään ja nähdään lisää maailmaa ja semmoista. Joten tästä saitte nyt ne, jotka halusivat tätä luovaa katella, niin tämmöistä se on. Ja tonne johonkin mennään ja etetään sitten. Mennään vaikka veneen kanssa merille, jos ei löydy joku toiseen saareen. Etetään sieltä jostain semmoinen hyvä paikka. No niin, Massika 6 kiittää seurasta ja näkemiin.